Niin, metakognitio tarkoittaa paitsi ajattelun lajeja, myös sitä ajatteluprosessia, kuinka asioita voi viedä eteenpäin. Esimerkiksi kun tutkitaan kouluopetuksen kehittämistä Suomessa tai Euroopan sisäisiä ongelmia ja haasteita. Ja tässä tämmöinen ikonien joukko, joka on jäsentymätön. Tietystä tavoitteesta, ideasta, oivalluksesta lähdetään liikkeelle ja sitten halutaan päästä hyväksymisasteille. Että sitten tulee sitä hyötyä. Hyötymistarkoitus voi olla esimerkiksi raha. Ja vaikeassa, vaativassa ongelmanratkaisussa haaste voidaan ehkä jakaa osiin sen mukaan, että missä vaiheessa milloinkin ollaan menossa. Tämmöiset vaiheet toistuu ihmisen ajattelussa hyvin usein sisäkkäisesti. Ihminen muodostaa valtavan paljon ajatuksia päivässä, 70 000 jopa. Osa on tiedostamattomia. Ajattelun osa-alueet, jos on kaksi henkilöä tai useampia henkilöitä, muodostavat keskenään tämmöisiä palautesilmukoita. Niiden välillä tapahtuu erilaista tiedonsiirtoa monellakin eri tavalla. Vuorovaikutusta, tiimityötä. Ja jos on monimutkainen tilanne, niin olisi hyvä tutkia näitä, että missä vaiheessa kukakin mitäkin ymmärtää ja hyväksyy ja hylkää. Ja tässä on aikaisempien kaavikuvien perusteella luokiteltu niin, että tässä on ensiksi tämmöinen iso kuva, minkä me otetaan tavoite. Tavoitetta hyväksytään, hylätään. Tämä on se viimeinen vaihe, mutta tarvitaan tietoa, systeemiajattelutietoa esimerkiksi, spesifistä tietoa myöskin tietystikin. Ja sitten meillä on tässä henkilö, joka viestii toisen kanssa. Tässä on neljä ikonia, kysymyksiä, vastauksia, tunnetta, järkeä. Ja sitten uudistumiskykyä ja mahdollisuuksia, esimerkiksi ammattiyhdistysliikkeet. Haluaako ne vaihtaa toiseen sopimistyyliin, mitä kysymyksiä siitä herää, laajeneeko vai supistuuko tämä ajattelu, tuleeko uusia ideoita, miten asia voidaan organisoitua, löytyykö hyötyä, mikä on se uusi visio, miten käytännössä toimitaan, miten töitä jaetaan, paljonko on jo tehty, ja sitten tuleeko siitä stressiä vai selvitäänkö. Ja mitä saadaan lopuksi ulos viestintä. Viestintää on kaiken aika. Tässä on tämä periaate. Ja nämä mallit, osatehtävät täällä on sen tyyppiset, että niitä voidaan myöskin tietokoneella tehdä. Jos kehitetään vaativia sovelluksia, niin on hyvä tuntea tämmöisiä osamalleja, metakognitiota, jotta tämä ihmisen ajattelu ja sitten se toinen pää, joka voi olla vaikka tietokone, saadaan keskenään sopimaan. Kybernetiikka on tapa tarkastella näitä asioita, ajattelun eri osa-alueita eri näkökulmista. Tässä on Pentti Haikosen kirjasta samanlainen erittely. Hän on tehnyt roboteissaan tämmöisiä samanlaisia asioita. Siellä on aisteja vastaavia antureita, sitten siellä on toimilaitteita ja moottoreita. Näin valmistuu robotti. Erilaisia tapoja selkeyttä ajattelua on paljon eri aloilla. Selkeästi tässä tulee esille reduktionismi, eli pelkistäminen, matematiikan tyyppinen formulointi, asioiden käsitteellistäminen, luokittelu, tiedon paketoinnin kätkeminen, modulaarisuus, massaräätälöinti valmistusmenetelmänä, delegointi, työn jakaminen ja big data on yksi esimerkki myöskin. Sitten tieteen puolella pelkistämistä, siihen kannustaa tieteen kriteerit jopa heti, suhteellisuus teoria ja sellaiset yleiset teoriat, kuten kaiken teoria ja fysiikka esimerkkinä ja systeemin teoria erityisesti. Ja metayliopisto pyrkii esittelemään tämän tyyppisiä asioita, että ihmisten ajattelun taito monipuolistuisi.
Jos on kahden osapuolen välinen kiista, kuinka voidaan sitä selkeyttää? Tässä on Kincaidin vuorovaikutusmalli, jossa lähdetään ensiksi kaukaa liikkeelle, on iso riita, ja sitten kun mennään täällä pienemmässä ja pienemmässä spiraalissa, niin ehkä se sopu jossain vaiheessa löytyy. Systeemiajattelu auttaa, jos päästään tänne väliin tutkimaan ihmisten mielenmaisemia. Se auttaa miettimään, että mikä on missäkin vaiheessa kiikastaa. Miten ihmisten tarkoituksellisuus asenne on muuttunut. Kahden systeemin, kahden osapuolen välistä vuorovaikutusta voi miettiä Kincaidin periaatteen mukaan. Meillä on psykologian todellisuus ja fyysinen todellisuus. Fyysisestä todellisuudesta, informaatiosta voidaan lähteä liikkeelle, se on hyvä lähtökohta. Ja sitten mennään sinne tunteenkin puolelle, hankkimaan ymmärrystä. On saatu ymmärrystä, sitten voidaan uskoa, että jotakin hyvää voidaan tehdä, sitten tehdään keskinäinen sopimus ja saadaan kombinaatio A et B. Esimerkiksi tämä kannattaa Brexit ja toinen puoli ei kannata. Tällainen vaikea tilanne voi tulla vastaan Englannissa EU:ssa. Ja tietoteoria tutkii tätä ketjua havaitsemisesta tietoisesti. Ja siinä on mukana tunnejärki ja myöskin ääneajattelu, joka on erityisen hyvä, jos nämä osapuolet sitä pystyvät tekemään. Kertovat toisilleen, mitä ajattelevat. Jos osapuolet ovat avoimia ja suostuvat vaihtamaan mielipiteitä, etuja keskenään, voidaan päästä ratkaisuun. Jos ihanne löytyy, niin silloin tämä kaupankäynti ja sopiminen on yleensä helppoa. Ihanneajattelu on sen takia erityisen tärkeä. Ja se on meta-yliopiston teemoja. Tässä on sopimisen logiikasta tämän äskeisen kaavakuvan mukaan esimerkki, kuinka voidaan jatkaa kohti sopua. Lähdetään havainnoista A ja B. A:lla on havaintoja ja B:llä on havaintoja. Ja niillä on joku yhdistävä käsite. Ne ovat sopineet jostakin tapaamisesta. Sitten ne tulkitsevat tilannetta, lähentyvät, ymmärtävät, mitä he ymmärtävät, miettivät ja kertovat toisilleen siitä, jotta pystyvät sitten hyväksymään toistensa ehdotuksia. Ja näin syntyy sopimus. Tämä on yksi tämmöinen karkea luokittelutapa, mutta tämmöisiä voi tehdä analyyttisesti, jos on tietoa saatavissa näistä osavaiheista. Sopimisessa on erilaisia tilanteita sen mukaan, onko kysymys lobbaustyyppinen lähentyminen ja spekulaatiot vai sitten tämmöiset henkilöistä osapuolista riippumattomat asiat, jolloin pitäisi pystyä objektiivinen sana. Ja jos tunteet vaikuttaa siellä hankalalla tavalla, niin sitten tilanne voi jäädä kymmeksi vuosiksi pahimmillaan selvittämättä. Objektiivinen toiminta on yleensä paras vaihtoehto. Eli nämä A ja B eivät niin kuin itse olisi hyötymissuhteessa siitä asiasta, mistä he puhuvat. Että jos meillä on joku osapuoli C, joka miettii A ja B tilannetta, niin se saattaa johtaa kaikkein parhaaseen tulokseen. Silloin tarvitaan koordinaatiota heidän yhteistyön määrittelemiseksi. Ja tieteessä ajatuksia halutaan selkeyttää esimerkiksi fysiikassa kokoamalla käsityksiä voimasta ja tavoitteena on löytää semmoinen yhdistävä perusvoima. Ja miksi? Koska sen avulla voidaan käyttää hyväksi yhdistäviä piirteitä. Siirtyä voimasta toiseen, tehdä semmoisia laitteita, joissa voidaan muuttaa voimaa toiseksi. Esimerkiksi avaruussovelluksessa on sen tyyppistä tarvetta. Transformaatioteoria tulee sieltä vastaan. Muutamisen tekniikka. Sitten kun puhutaan yhteiskunnasta, niin
siellä tulee esimerkiksi tämä utiliarismi ajattelutapana, kuinka löytää yhteistä onnea kaikille, suurinta onnea. Ja se lähtee miettimään normeja, moraalia. Että hyvä on se, mikä aiheuttaa hyviä seurauksia. Mutta siinä on tulee tämä moraalin määrittelemisen ongelma. Periaatteessa, jos tämmöinen kaava, hyödyn kaava voidaan määritellä, niin se ratkaisi monta yhteiskunnallista ongelmaa. Mut valitettavasti joudutaan olemaan vähän kyynisiä, koska tämmöiseen objektiivisuuteen tämä ihminen ei välttämättä pysty. Emme ole tarpeeksi joustavia siihen. Ajatuskokeet on yksi hyvä tapa miettiä jotakin ongelmaa, esimerkiksi Afrikan kouluopetusta tai Brexittiä, Britannian suhdetta Euroopan yhteisöön. On tämmöisiä tapoja, prefactual. Eli miettiä ennakolta tilanteita, ennustamista ja näin edelleen. On 7 erilaista ajatuskoetta. En nyt lähde tässä niitä kaikkia käymään läpi. Tietoa löytyy täältä joka tapauksessa. Tämä on mielenkiintoinen tapa selkeyttää ajattelua. Sitten mennään monialaisuuteen. Eli counterfactual, yksi ajatuskokeiden tyyppi tässä on sitä tyyppiä, että mietitään, mitä tapahtuisi, jos A olisi toteutunut B sijasta. Yhdessä tapauksessa B toteutuu ja sitten jos A toteutuu, niin onko tämä C sama molemmissa vai erilainen. Ja tämä korostaa Wikipediasta poimittuna näin monen tieteen ja käytännön alan yhdistymistä, filosofia, psykologia ja näin edelleen, lakitiede, organisaatioteoria. Eli valtavan monialainen asia on jopa miettiä, että mitä olisi tapahtunut, jos A olisi toteutunut. Ja on oletettavaa, että näillä aloilla löytyy systeemisiä malleja. Mutta filosofia on ehkä sitten kaikkein hankalin niistä hahmottaa. Ja jos ajatuksia selkeyttää, niin tämmöisiä päättelyketjuja yhä useammin joudutaan tekemään. Joko esimerkiksi mietitään turvapaikanhakijan tulevaisuutta, niin siirrytään alalta toiselle. Siellä puhutaan psykologiasta, lakijuristi, lakitieteestä, organisaatioteoriasta, markkinoinnista, yhteiskunnan eri osapuolista, sosiaalista ongelmista ja taloudesta.